Olen Jukka Hankala, puukontekijä Ikaalisista. Tänä vuonna tulee 30 vuotta, kun harrastuksesta lähti ipinä. Aika pian rupesin löytämään oman tyylini. Yksinkertainen tyyli ja sen löytäminen ja sitten sen toteuttaminen. Jatkuvasti niin on semmoinen luomisen vimma, että pitää niin tehdä jotain uutta. Se oli vain muutamalla vedolla, niin mä näin, että tästä tulee se puukon niin sielu. Kyllä se aika yllättävää oli, kun on messuilla ja pakkaa laukkua pois ja huudetaan nimi Hankala tai Ankala, kun se ranskalaisittain huudetaan. Saada siellä pääpalkinto parhaasta veittistä. Kyllä jollain lailla mä tunnen, että olen niin onnistunut peisä. Kyllä se puukko vaan on. Näin maalaisillakin on se siellä sydämessä ajan.